No niin, tervetuloa, arvoisa yleisö. On tosi kiva, kun saavut. Eli me kiitetään solisteja. Mari, Kuulonen, Jenni, Lääperi, Lättilä. Jenni Lättilä. Oliver. Kuulenpäri. Ja minä olen Tiina Prakke. Kiitos, kun olette tulleet tänne. Ja sitten me myös kiitetään, kun minä en koskaan muista, tätä Heinolan kaupunkia. Et meillä on ihana sali tässä. Saamme esittää ja tällaisia suuren luokan tähtiä pyytää tänne. Etenemme ohjelman mukaan. Ja rouva Maria aloittaa. Ja kun kuulet,
Thank you.
Thank you.
Thank you.